Joni Korhonen, HIFK:ta vastaan ottelu päättyi 1-1. Millaiset on päällimmäiset fiilikset tästä ottelusta? No, ehkä vähän pettyneet. Meillä oli eka jakso niin hyvin hallussa ja maalipaikkoja saatiin luotua ja sitten toka jakso vähän levisi, että ei liikuttu tarpeeksi. Ja toista olisi ollut paikat tehdä se voittomaali. Jäi vähän pettymyksi. Millaista oli pelata HIFK:ta vastaan? Millainen joukkue tuli? Liikkuva. Vähän yllätti siis. Me ollaan kuultu, että ne pelaisi paljon maata pitkin, eli olisi liikkuva ryhmä. Eka jakso on lehti. Pallon menetyksiä tuli prässätkin hyvin. Ja, en mä siis aika perus ykkösen joukko, ei mitään ihmeellisyyksiä. Rahkeet oli tosiaan siis vaikka 3 pisteeseen. Jääkö tää kuinka paljon harmittamaan tää pistemenetys? Joo, ei se nyt maailmanloppua. Et olihan niillä paikka tossa lopussa tehdä 2-1. Ja se sitten oli ansaittu se 1-1, mutta olisi kiva ollut ottaa ne 3 pistettä tämmöisestä paikallisesta pelistä. Näin sain oma lataus. Tuonne katsomaan näytti ainakin, että sun jalka näytti kulkevan aika hyvin ja avausmaalikin kaudelle tuli. Millainen fiilis? Hyvä fiilis. No, se on aina tärkeä saada se eka maali auki, että se helpottaa omaa pelaamista. Ja, parempaa kuin edellisissä matsissa, se on ollut vähän tukkosta. Jalka liikkuu ja pääsi kavereista ohi ja pääsi paikoille. Niin tästä on parempi jatkaa seuraavaksi. Aina, totta kai. Selkeästi. Kiitos. Kiitos.